Ensinnäkin on se yllätys, että saako sen työttömyyskorvauksen. Että esimerkiksi jos sä lopetat sen yrityksen, niin hyväksyykö sitten se virkailija sen, niin kuin sen selvityksen sitten siitä, että sä oot todella lopettanut sen yrityksen. Että tämä voi olla niin kuin semmoinen aika iso veivaus. Sitten on tietysti niin kuin tämä osa-aikatyöntekijöiden ryhmä, että onko kaikki ilmoitettu, kaikki tulot oikein ja niin päin pois, että hyväksytäänkö ne sitten ja onko se kokoaikainen vai onko se osa-aikainen vai siinä on kaikkia tämmöisiä rajanvetoja, että ne voi olla yllätyksiä. Ja yllätyksenä voi myöskin tulla sitten ne kaikki velvoitteet ja sitten ne sanktiot, jos ei noudata niitä sitten. Ja sitten on nämä niin työllisyyssuunnitelmat ja aktivointisuunnitelmat ja kaikki, mitä neuvotellaan eri tilanteissa sitten ja mitä sinne kirjataan. Se voi olla yllätys sitten kanssa, että mitä sinne on kirjattu, että oliko tämä se meidän keskustelun mukainen tämä suunnitelma. Työtarjouskin on siis sellainen niin työnhakuvelvoite oikeasti, mutta se on niin nimetään työtarjoukseksi. Ja se oikeasti on mikään tarjous. Eli se on niin yllätys tavallaan siis se kielikin, että se, että sä haet jotain työpaikkaa tai joudut hakemaan sitä työpaikkaa, niin sitä kutsutaan joksikin työtarjoukseksi. Mutta niin siis se, että ennen se oli siis silleen, että 30 päivää saattoi tulla heti mätkähtää niin karanssit, sulla menee kaikki tuet poikki. Ja että jos et tullut hakenut. Nyt se on sillä tavalla, että siinä on ensin tulee varoitus, sitten tulee 7 päivää, muistaakseni niin kuin 14 päivää ja se. Mutta sitten ehkä vielä sen verran voisi sanoa, että mikä voi olla yllättävää, että esimerkiksi jos ei sitten sovittua haastatteluun niin työllisyysviranomaisen kanssa niin sekin voi olla sitten se merkki, että siitä niin rangaistaan. Työttömät on julkisen terveydenhoidon varassa. Sitten kaikki ne ongelmat, mitkä koskettaa suomalaisten nykyistä niin tätä sote-sektoria, niin ne koskettaa myös työttömiä. Työttömillä on sitten tämä erityisoikeus tähän maksuttomaan terveystarkastukseen. Mutta sitten tämä, että miten sinne, mistä sen tiedon saa, niin se ei välttämättä sitten kulkeudu tavallaan sieltä, vaikka sieltä työllisyysviranomaiselta sitten sinne hyvinvointialueelle. Ja sitten myöskään sitä ei välttämättä seurata ihan riittävästi. Meidän se tilannekuva ei ole ihan selkeä sitten siitä, että millä tasolla se liikkuu, mutta kuitenkin puhutaan sellaisesta mitä THL on tilastoinut, niin 10% työttömistä on sitten saanut tämän palvelu, että se on sillä tasolla. Ja sitten tietysti kun se on ilmainen se terveystarkastus, se ei tarkoita sitä, että ne jatkotoimenpiteet olisi sitten ilmaisia. Ja siinäpä tuleekin sitten erilaisia ongelmia sitten, että jos on vaikka perus tämmöinen sairaus, että joutuu käymään säännöllisesti, niin sitten sitä alkaa kumuloitua niitä maksuja. Et sitten hammashuollossa, kun ei ole varaa maksaa niistä kalliimmista hoidoista, niin kuin vaikka juurihoidosta, niin sitten suoraan suositellaan työttömille vaikka sitä, että mitä jos vedetään vaikka se hammas irti. Niin se tavallaan kertoo suoraan se ero sitten, että mitä se on. Ja monelle tämä on ainoa realistinen vaihtoehto sitten. Hyvinvointialueella voidaan käyttää tämmöistä kuin asiakasmaksulain 11 pykälä, jota vähän vielä liian huonosti tunnetaan, mutta vähävaraisille voidaan jättää huomiotta nämä sote-maksut, mutta sitä ei kaikilla alueilla sovelleta, ja se on se ongelma, että sitten nimenomaan tämä kaikista köyhin kansanosa työttömät mukaan lukien on sitten tilanteessa, että ne ei pysty maksamaan näitä maksuja, niin kuin sanottu, että ulosottoon menee yli 400 000 näitä sote-maksua. Ja sitten osa jättää vain yksinkertaisesti käymättä, kun tietää, että ei pysty ja sitten kärsii niiden tulehdusten ja muiden kanssa. Ja niistä sitten syntyy sitä niin sanottua terveyskorjausvelkaa, jos tämmöistä termiä saisi käyttää tässä. Ja saattaa johtaa sitten niihin pahimpiin sairauksiin, mitkä on paljon vaikeampia. Vaikkapa esimerkiksi suun terveydenhuollossa tutkitaan yhteyttä vaikka Parkinsonia ja tämmöisiä vakavimpia sairauksia, että mitkä on sitten voi kestää hyvinkin pitkään. Siinä tulkitaan sitten, että onko se alle sen 2 viikkoa, että tutkitaan, että onko se kokoaikaista vai osa-aikaista se työ. Tämä on yksi. Siinä sillä tavalla menee se laskusääntö, että 1 euro on, mitä sä tienaat, niin siitä vähennetään se 50 senttiä sitä työttömyyskorvausta. Ja tietysti työttömyyskorvaustahan verotetaan se 20%, niin se on siinä osana sitä yhtälöä, niin sitä voi miettiä sitten, että kuinka se kannustaa sitten ne pienet tulot.
Niin, no, me ollaan sitä mieltä, että se on ainakin epäonnistunut koko niin kuin työttömyysongelman analysoimisessa, että se suuri ongelma niin kuin suomalaisessa työttömyydessä ei ole se, mitä hallitus niin kuin on väittänyt, että ei ole riittävästi kannusteita hakea työtä. Sillähän se on niin kuin tämä koko ajan niin kuin oikeutettu nämä kaikki leikkaukset työttömiä kohtaan, että se kannustaisi nyt hakemaan sit enemmän sitä työtä. Niin me ollaan sitä fundamentaalisesti eri mieltä. Ja se suurempi ongelma on nimenomaan sit siellä niinku työnantajan vastaanottopuolella, että Suomessa on hyvinkin tavallaan reviiritietoiset työmarkkinat, vaaditaan sitä koulutusta ja sellaisenkin tehtäviin sitä vaaditaan vaikka julkisella sektorilla, mihin sitä ei välttämättä sitten oikeasti tarvita. Että Suomessa on ehkä vähän tätä ylikoulutustakin tietyille ammateille, mutta se on semmoinen tapa ikään kuin sitten hallita sitä, että miten täällä toimitaan. Että ehkä olisi parempi Suomessa keskittyä siihen, että enemmän sitten koulutettaisiin sinne suoraan sinne töihin ja työaikana sitten niihin tehtäviin, että järjestettäisiin tämmöisiä täsmäkoulutuksia. Ensinnäkin se, että työttömistä pitäisi pitää huolta. Eli siis nämä sosiaaliturvan leikkaukset pitäisi peruuttaa ja palauttaa ja jopa nostaa sellaiselle tasolle, että niillä ihmiset pärjää. Mitä heikommalla taloudellisella tuella ihminen joutuu pärjäämään, sitä kauempana hän on ikään kuin normaalista elämästä ja kärsii sitten siitä niistä kaikista köyhyyden aiheuttamista ongelmista. Eli pitäisi olla semmoinen inhimillinen taso ja lähteä siitä liikenteeseen. Toinen asia tietysti on meidän näkökulmasta, että huomio tähän pitkäaikaistyöttömyyden estämiseen. Me ollaan puhuttu työtakuusta, sitä, että julkinen sektori sitten viime kädessä palkkaa vaikkapa vuoden jälkeen sitten työvoimaa, joka ei ole työllistynyt sitä ennen sitten näillä muilla toimilla. Ja sitten siinä sen yhteyteen järjestetään ne riittävät tukipalvelut, koulutukset ja muut, että päästään sit sinne avoimille työmarkkinoille. Ettei päästä ihmisistä, nyt meillä on hirveän paljon työttömiä ja työelämän ulkopuolella ihmisiä, jotka ovat joutunut ikään kuin luovuttanut, että ei vaan enää pysty on sairastunut, on työkyvyttömäksi joutunut ja sitä ei kuntoutuksella helposti enää palauttaa.